No niin. No joo, se olisi ajapäivä tässä. Vähän jarrun laittamista ja tää on yksi napaa vaihtaa tuohon viimeiselle akselille tänne. Ja jos siitä vähän filimaas pikkusen pätkää. Mikä ammattiremonttimies minä en oo, mutta nämä on semmosia. Miten se sanoo, että pitäisi vähän niinkö joka automiehen kerran elämässä tehdä, että ees navaa vaihto. Itse on nyt niitä tullut jonkun verran laitettua, mutta jarruja laitettua aika paljonkin, mutta Te jos jotain virheitä tulee tuossa videon aikana, elikkä lynkatko ja kivittäkö torilla hengiltä minun. Yritän saada tehtyä ilman vahinkoja. Vahinkoja tämä remontti. Sehän se tärkeä. Ei kiirettä pidetä. Korkea. No, pannaan tuolta. Tuo. Ilmapussin jalan alta. Siitähän se nousi yli. Joo, eli sehän on. Satulahan kiinni tuosta akselissa niin ylhäältä kahdella pultilla ja sitten alhaalta kahdella pultilla siitä. Ja jarrukellaan ne pitää ottaa pois. Pois kans siitä. Se on kahdella pultimutterilla kiinni siinä. 24 millinen passaa siihen. Olikohan se 21 vai 22 millinen tämä millä aukeaa tämä satuna. Säätäjähän siitä ei tarvi hirveästi pyöritellä auki. Tässä edessä on semmoinen poikkirauta palautunut hahmona. Joka pitää jarrun palon ja sitten se on pultilla kiinni täältä toiselta laijalta. Tässä on niin valtava klappi tässä satulassa, että se on ravistellut sen pultin pois. Se on se topparirauta tippunut tuosta ja sitten sieltä pääsee palaat. Ei oo kyllä koskaan meikäläisen kohdalle sattunut tämmöstä. Levyhän tässä on ihan uusi. Ei oo yhtään.
ottakin tällä puolen tuuma. Puolen tuuma ilmakonne, ettei ole takkolaan. Hyvällä. Lähti kun lämpi tuosta, siinä on rikattola. Mitä se sitten? Ilmakonneella ampui. On niin tuo kynkkä tuossa lähellä. Että tuota käsipeli. Käsipelin löysä. Tunnu hirveä. Lujassa olen puolen metriä. Väjätykselle ei terävän ikään se mitään. Tihijällä jengalla niin tätä saa pysyä. Sen verran se heiluu siinä. Valohakanasella. Suoja on. Tuohan se painaa tuo. Jarrukellon tuo. Nuppi tuolta. Sitten kun sitä painaa, niin se mäntä liikkuu. Elikkä se toimii niin kuin henkilöauto jarrussa tuollakin. Paitsi että paina ilmaa. Ja siinä on säätö tässä sisässä. Säätösysteemit täällä sisässä, että se oikein hittaasti, niin kuin jarrupalat kun kulluu, niin se oikein hittaasti työntää ulommas näitä mäntiä ja kattava sitä pois. Minä en tiedä minkälainen se tässä rorri satulassa on tuo, miten se on kiinni täällä säijössä se mäntä, mutta PPV:ssä se on semmoisessa niinkö pikkusen niinku haitan takana, että jos se mäntä irtoaa, niin se on vaan pitikö se kahto niinku vähän oikea kohta siihen ja sitten vaan niinku painettiin, niin se napsahtaa perille. Ja joo. Tuon korkin altahan se löytyy sitten säätö. Säätö löytyy, että siitä 10-millisellä hylsällä pystyy säätämään sitten, että siitä pyöritetään, kun se nyt pannaan tuohon paikalleen, niin no minä näytän se sitten, mutta sanon nyt, että paikalleen laitetaan tuo satulla ja kun palat siihen laitetaan paikalleen ja tähän etteeseen. Toppari, niin tällä säijällään sitten iholle niinkö säijätään jarrut, eli se pyöritetään ihan niin pitkään kuin se menee, että ei enää tuo napaa pyöri. Ja sitten sen verran pyöritetään takaisin aukipäin tuota säätöä, että napa lähtee taas pyörimään sillä kevyesti. No niin, siinähän olisi ussa tulla paikalla. Alhaalta menneillä puhtikonnilla ampuja. Tässä on niin pahimmalle tuo akselin kynkkä ees, että siihen ei mahuttu puolen tuuma pulttikone. Tätä mä vielä käsin. Napaa irti. Tässä on semmonen kasettilaakeri, oliko se 10-millisellä lähtee tuo alkaa ammumaan. Tuolla on lukitukset, mutta se on semmonen
Tämä on semmoinen lukitus, että tätä pystyt kiristämään, ei tarvitse lukitusta löysätä, kun siinä on tämä pykälä, lyöt tuon peltin, niin se ei pääse aukeamaan, kun se tuo peltit ottaa tuohon mutterin kiinni. Mutta tämä on viistetty tämä, tuossa näkyy paremmin, sitä ei näkyy lyöty. Se on viistetty toiseen suuntaan tämä, eli nää pystyt niinku kiristämään tätä mutteria ilman, että pitää tuo lukkopelti suoristaa tuosta. Sitten kun olet kiristänyt sen, niin ei mitään muuta kuin tuosta vääntää, tämä on aika pehmyttä tavaraa, niin vääntää vain sen peltin siihen siltä kohdalta, missä tämä vaste on. Ja se ei pääse pyörimään auki. Tämä on aika semmoinen simppeli juttu. 105 hylsy. Passaa siihen ja 3 vartin pulttikone. Senhän pitäisi alkaa siitä irti. Vastetta. Kelaa mun nyt uusiksi. Otin ihan jakkaraan tähän kaveriksi, niin siellä pitää jalalla työntää tuota koneita. Koko kommelissa. Alaa katsoa tuon naputtelen. Verrahan se hyvää sitä, että se tuli hyvää. Siihen onneksi uusi paketti tuu. Vaan paikalle, niin tästä on. Tietenkin sisäkooli saa poistusta. Ja nyt tuohon vaan. Hyvin tuo tuntuu tuosta liikkuu. Kokkelemaan naputella sitä. Pikkusen jo sitä herkisteli. Katsotaan minkä se tekee. Tekeekö se mitään? Miten sattuu se sopiva lovi olemaan tuossa se liikkuu tässä. Lamppi päälle. Nyt se siitä. Piti tuossa soitella kollegalle, että
Eihän tämä ole muuta kuin puhistaa ja lyö kassaan. Ja sanoo, että hyväksi vaan puhistaa, että ei. Ei tuota kierrossa lähde menemään, että se saattaa purastaa sen kiinni. Se on aika tiukka sovittelin tämä kasettilaakeri. Niin. Mä olisin mä hyväksi tämä ohtolamppu, niin se aina näyttää vähän. Laakeri pyörii nyt siinä, että ei oo tuota orkosia tullut tuohon akseliputkeen. No, minäpä rapsuttelin tämän puhtaaksi, niin katsotaan vaan sitten. No joo, nyt se on tuota luistossa kiiloteltu tuo. Siinähän se. Oh, nythän se meni. Tiivisten nousi tuo. Niin no siinä on tietenkin tuossa akseliputki. Lukitushommaa. Tässä renkaassa on tuommoinen pykälä. Tulee tuon akselin alle, niin sehän ei siinä. Tää alapuolella tuo. Sehän ei tuota pääse siinä pyörimään. Näitä hakataan näitä. Katsotaan miten sinne äijän käy. Tää käsi on vain mitä tuota. Käsi on vain meillä ottaa tuo kehtaa alkattua. Katsotaan kun meillä on pieksemään se on armotullaan. Siinähän se pyörii melko kempeästi. Konneilla tuota. Uudemman kerran kiinni, kun lataasi pompuroita. Niin, niin. Aavistuksen verran se näkyy vähän pyörähtää. Ei hirveä. Elikkä nyt tuosta vain piikillä. Lyhyt tuota. Nuo helmat. Oli pahvin päällä. Pahvin päällä oli tuolla roskillevän. Tämä on puhas kumi paikalle.
Se on siinä. Näissä on jo valmiina tuota. Pikkunen tuommoinen joku kierreliiman tapainen. Eivät tuota aijassa. Aijassa pyöri. Katsotaan, on sekin. Ei se, kyllä minä siihen luotan. Että ne on, pysy. Minä tuossa kasettilaakerissa on oikein muuta vaihtoehtoa kuin ampua se vaan niin pitkään, kun kone jaksaa pyöri. Sitten oli se, missä se minun työkalu. Laatikko. Eikö missä se oli se kymppimillinen? Tuollahan se oli tuolla akkukunnassa kiinni. Siitä sievästi. Ei tällä uskalla oikein. Liima vähän ahistaa tuolla jengossa, kun tuntuu tuolta. Alkaa vaan tuota momenttia lyhemmän. Okei, lahoilla käsipelissä. Tuo oli vähän lähellä. Sieltähän tiiviste pullahti jollain välistä. Se oli kiinni. Se oli pikkusen löysille. Annan tommoseen rannemomenttiin. Mä en nyt niin lujassa hokkaa, eikä tarvi ollakaan, kun tämä on kuitenkin aika paksu. Tiivistä ja uraa on vielä, niin ei varmaan mettu pölyt tuonne sisälle. Eikä vesi. Semmoinen. Nyt minä tajan tuota. Pitää ruokatau. Katoisin sanoa lähteä rillille syömään. Se on vähän semmoinen traditio ollut näissä hallipäivissä, että saapi käydä tuota rillillä syömässä. Hyvällä omalla tunnolla. Kehtaa tuota hallilla enää leipiä alkaa syömään. Saapi ihan nokoa pureskella niitä tuolla tien päällä. Semmoinen. Nytpä se on napaa paikalla. Napa on paikallaan ja satulankin jo pyyhkäsi sinne. Ootellaan, että tuota tulee tuota varaosia lisää tai varaosia jarrupaloja. Ja vielä tältä puolen tuo nelonen ahdasen. Kahto, minkä se on syy. No joo, Ja muita juttuja. Siitä vain. 30 millisellä avaimella niin tuota pultit löysälle, että se tuota lähtee tuo alalappu löysälle. Minä olen ruukannut tunkilla nosto tässä, nyt on helppo kun on alle ajosuoja. Menneen nostaa tuosta runkopalakin alalappeen päältäkin tunkilla. Olen nostanut. Niin ei tarvitse sen enempää kikkailla. Muuta kuin pukkaa tuonne alle vaan palaa. Muistikortti alkaa olla täynnä, niin pikainen kertaus tähän. Palat satula napaa.
uusi rengas. Palaat ja satut. Oli niin paljon klappia noissa välystä noissa satuloissa, niin nakkasin uudet paikalleen, kun niitä oli tuossa.